No heippa hei, se olisi taas Suzukista Janne. Hyvää alkuiltaa. Mä oon siis tykittämässä tuonne Keravalle taas ja mietiskelin, että kai tässä nyt jotain voisi teille hölöttää. Nyt ei ole muuten taustamölyn suodatus päällä, että en tiedä miten hyvin toi uskomaton moottorin ärinä ja rengasmelu teille tulee, mutta tulee miten tulee, mennään tällä. Just kun viimeksi taisin sanoa, että se audio on se kaikkein tärkein osuus näissä videoissa, niin se saattaa olla nyt hieman kuralla. Mut niin, oli vähän puhetta siitä, että vois hölöttää minkälaista on olla Mensan älykkyystestissä korkeahkon pistemäärän saanut perusvajakki, koska me on semmonen. On siis kaksi asiaa. On Mensan älykkyystesti ja sitten on mensalaisuus, Mensan jäsenyys. Mensan jäseneksi pääset, kun saat Mensan älykkyystestistä tarpeeksi isot pisteet, ja minä sain tarpeeksi isot pisteet ja sitten minä liityin Mensaan, eli maksoin jäsenmaksun ja sitten minä olin mensalainen. Mulla ei ole tavallaan siitä mitään pahaa sanottavaa oikeasti. Se on mukava tavallaan niin kuin kommuuni siinä mielessä, että on Facebook-ryhmät ja on ikään kuin samanhenkistä porukkaa, joita kaikkia yhdistää se, että kaikki on saanut sen, onko se 130 jotain, mitä siitä pitää nykyisellä keskihajonalla saada, mutta on saanut tietyn määrän älykkyystestistä pisteitä, jotka oikeuttaa sen kerhon jäsenyyteen. Mutta sitten kuitenkin se on vaan niinku yksi aspekti ihmisestä. Et niinku aikaisemmin sanoin, niin me ollaan tosi moninaisia, monipuolisia elukoita, me ihmiset. Et joo, sain isot pisteet siitä, mutta kun me koen, että minulta määrittää huomattavasti enemmän vaikka traumainen lapsuus tai vuoroviikko vanhemmuus tai rumpuharrastus tai tosi moni muu juttu kuin se, että minä nyt sain siitä älykkyystestistä niin isot pisteet. Etenkin kun mä oon niinku oppinut elämään siinä luulossa, että mä en oo tavallaan paskaakaan. Että musta nyt ei oo oikein mihinkään. Ja mikään mitä mä teen ei oo oikein mitään. Ja sehän nyt heijastuu sitten vaikka työelämässä. Että mä oon alun perin ravintolakokki. Ja mä oon alun perin ravintolakokki aika pitkälti sen takia, että mä en koulussa hirveästi menestynyt ja opinto-ohjaaja oli sitä mieltä, että minun ei yksinkertaisesti kannata hakea mihinkään lukioon tai mihinkään tavallaan niin kuin oikeaan hienoon ammattiin. Ja en tässä dissaa ravintolakokkiutta tai vartijan hommia tai mitään mitä on tehnyt, vaan siis että se ilmapiiri, missä kasvoin ja kehityin, oli semmoinen, että ei just ei ole kyllä vittu yhtään mihinkään. Ja me uskoin sitä tosi pitkään. Ja ravintolakokkihommistakin minä vaihdoin sitten vartijan hommiin ja sitä kautta kaikenlaisiin muihin turva-alan hommiin. Et minä sitten pikkuhiljaa huomasin, että minä voin tehdä muutakin kuin olla paikallisessa gigantissa vartijana. Minä voin tehdä muutakin kuin olla portsarina tai festarijärkkärinä. Ja sitten minä olin yksityisetsivänä, sitten minä olen ollut henkilösuojaushommissa, joista nyt se Arska on jo mainittu, mutta siis tehnyt muutenkin niitä. Sitten me on ollut diplomaattisen turvallisuuden tehtävissä tuolla USA:n suurlähetystöllä, rauhanturvahommissa ja on tehnyt kaikkea sellaista turva-alapuuhaa. Sitten me kuitenkin päätin, että pitäisiköhän yrittää noita nördäysjuttuja, kun tietotekniikka on minulta aina kiinnostanut. Sitten me hain tietotekniikan insinöörikouluun AMK-tasolle ja sitten me pääsin. Yllätyin, että me pääsin. Sitten me olin siellä koulussa 2,5 vuotta, jotain tällaista ja sitten taas jo työelämä veikin mennessään ja rupesin IT-alan yrittäjäksi ja sitten me olin Itellalla ohjelmoijana, mainostoimistoissa nörttinä. Ja kaiken näköistä. Jossain pikku nörkkipajassa olin Hyvinkäällä kanssa semmonen joka paikan nörtti. Sitten mulla on ollut IT-alan yritys. Ja sitten jossain tuolla väleissä me on ollut Prisman myyjänä ja Pakaste Karjalan pierakkatehtaassa töissä. Ja
mä oon niin kuin tehnyt kaiken näköistä, mutta ne päälinjat oli niin kuin se turva-ala ja sitten tää nördäys. Ja turva-ala minun kohdalla ikään kuin kulminoitu siihen arskahommaan, koska minun oli vaikea keksiä, että mitä minä sitten tekisin tavallaan seuraavaksi. Mä kävin Polamkin pääsykokeessa ja se jäi pisteestä kiinni. Ja se oli hassua. Joku oli lukenut sen pääsykoekirjan paremmin ja me tiedostin ihan täysin, että emme ole lukenut sitä tarpeeksi hyvin. Ja pisteellä hävisin jollekin. Ja siis ne fyysiset hommat meni, ne pällitestihommat meni, ne kaikki muut jutut meni, ryhmähaastattelut, yksilöhaastattelut, kaikki muut. Mutta joku sai siitä pääsykoekirjatentistä paremmat pisteet, joskus silloin 10-15, varmaan 15 vuotta sitten muuten. Ja se on jänskä. Rauhaa turvaamaan minä lähdin siksi, kun mä olin kokkina Lappeenrannassa ja mun työkaverille sanoi, että vitsi, vähän kiinnostaisi tuo rauhanturvahomma. Ja se työkaveri Kimmo sanoi, että olisi itsekin mennyt, mutta sitten tuli vaimo ja lapset ja ei oikein voinut enää lähteä. Niin sitten minä samana iltana kävin tulostamassa ne paperit ja täyttelin ja pistin postiin, että minulla se ei jää ainakaan siitä kiinni, että tulee vaimo ja lapset ja sitten ei pääsekään sinne. Kävin kattoo, se oli kivaa, se oli ihan ehdottomasti mahtava kokemus ja elämys se vuosi ja pari päivää siellä, etenkin kun se sattui September 11:in aikaan. Ja siellä näki hyvin erilaisen maailman kuin mitä vaikka nyt just tässä tai tänään tuolla kotona tai kohta tuolla Keravalla. Mut niin, se työhomma. Nythän me on siis verkkoasiantuntija sitten nimeltäni, titteliltäni. Mutta kiehtoo tietotekniikka. Ja me on päässyt tähän hommaan en niinkään sen tietotekniikan insinöörikoulutuksen takia, koska me en käynyt sitä loppuun. Koska me on sitten hyvin semmoinen käytännönläheinen ja siellä kun ruvettiin sitten laskemaan atomien välisiä jännitteitä ja miten pitkälle pallo lentää, jos heitetään se maan vetovoiman vaikutuksen alaisuudessa tässä kulmassa, tällä nopeudella, niin mulla ikään kuin hävisi se tavallaan se tatsi siitä, että hetkinen, mihin me tarvii näitä, sit kun me on nörtti. Me en ole tarvinnut niitä mihinkään siinä, kun me on nörtti, mutta se ei tarkoita tietenkään, että älkää lapset käykö kouluja, se on turhaa. Se tarkoittaa vaan sitä, että mun on tosi vaikea ollut vaikka just tuo opiskelu siksi, että heti kun siitä yhtään lipsahtaa se käytäntö pois, niin mun on kauhean vaikea motivoida itseäni siihen. Mä on ihan uskomattoman hyvä vetää ihan hullulla hyperfokuksella tietoa aivoihini asioista, jotka muuta kiinnostaa. Mutta sitten jos yhtään niin lipsuu se, että hetkinen, ei tässä ole järkeä tai tää on typerää, niin sitten mun on kauhean vaikea pitää itseäni kiinni niissä asioissa. Ja se on myös työelämässä näkynyt sillä, että mulla on tosi paljon kokemusta tosi monesta paikasta, tosi monesta tehtävästä, tosi monesta alasta. Mutta sitten kun me ikään kuin hahmotan sen, miten se ympäristö toimii, miten se työ toimii, mitkä on ne poikkeustilanteet ja mitä silloin tehdään, niin mulla tulee semmoinen pakottava tarve hakeutua kohti jotain uutta. Ja nyt me kauhean tietoisesti, hirvittävän tietoisesti näin 46-vuotiaana minä taistelen sitä poltetta vastaan, koska minä olen myös 7-vuotiaan lapsen vuoroviikko vanhempi ja semmoinen kiinteä, varma, ennakoitava tulo on plussaa ja sitten taas se, että minä vaan teen töitäni on myös plussaa ja minun on kauhean vaikea asettua siihen niin kuin ikään kuin rooliin. Koska minusta tuntuu, että sitten me jotenkin, no tietenkin me asetun, joo, se ei ole pahasta, mutta siinä sitten taas huijarisyndroomat ja muut puskee niin kovasti pintaan, että siinä on omanlaisensa taistelu. Ja kun minun elämä on kuitenkin aika pitkälti myös työelämä pohjautunut sille, että minä koitan koko aika lähes vimmaisesti todistaa, en tiedä kenelle, ehkä itselleni, että kyllä minä pystyn, kyllä minulla on arvoa, minulla on osaamista, minä opin, minä kykenen, minä selviän ja kaikkea tällaista, niin sitä on kauhean vaikea saada silleen jarruteltua ja himmailtua siihen
tasoon, mitä ikään kuin voisi tavallaan perustellusti jo antaa olla. Eli ikään kuin ne on jo näyttänyt itselleni ja en tiedä, ehkä muillekin. En tiedä, ei ketään kiinnosta. Mutta ainakin itselleni, että okei, minä pystyn tekemään vaikka mitä. Minä pystyn pääsemään vaikka mihin tekemään vaikka sitä mitä. Mutta joku bitti täällä päässä on vinossa, että minä en niinku löydä sitä rauhaa. Ja se on niinku se, minkä kanssa minä nyt teen töitä. Minä huomasin taas, kun minä nyt olen ollut 1,5 vuotta tässä nykyisessä hommassa, että LinkedInissä oli joku hae meille näppärästi helposti johonkin tosi mielenkiintoiseen hommaan, mistä olisi saanut tosi paljon enemmän rahaa. Ja minä läpällä ja huvikseni hain siihen, täytin yhteystiedot, heitin jo edellisen CVn sinne ja ei mitään saatekirjettä. Saatekirje taisi olla semmoinen, näin tällaisen ilmoituksen täällä LinkedInissä ja läpällä laitoin nyt teille ja ohessa LinkedIn, ei kun toi CV ja soitelkaa jos on jotain ja hitto, ne soitti. Ja torstai-iltana laitoin sen pitsihakemuksen sisään ja perjantai-aamuna sieltä jo soitettiin, että moro, sinut oli kiinnostanut tämmönen ja juteltiin siinä jonkun aikaa ja puukattiin sitten seuraavaksi Teamsia sellaiseen tekniseen haastatteluun, missä olisi sitten niinku oikeasti nörttejä tyyppejä katsomassa, että osaisinko minä oikeasti. Ja vitti, sekin meni hyvin. Siinä oli vielä joku tehtävä. Mulla olisi pari muutakin esimerkkiä noista turva-alan hommista, mutta niitä minä ikävä kyllä voi jakaa varmaan ikinä. Mutta ne on ollut tosi jännissä työhaastatteluissa oikeasti. Mutta joo, takaisin tähän. Niin se tekninen osuuskin siitä meni jollain hullun tuurella ihan niin tarpeeksi hyvin. Ja eilen sieltä sitten soitti se niin tosi nörtti ja se, joka olisi ollut mun tuleva esihenkilö. Että ikävä kyllä siihen sitten haki myös ihminen, joka oli tehnyt 8 vuotta niitä hommia, mitä minä hain. Ja kun minulla ei ole mitään kokemusta siitä, niin niitä oli vähän niin kuin valittava se 8 vuotta töitä tehnyt ukko. Ja me oli sellainen tietenkin, koska sille tarvitsee näyttää missä on vessat ja se tietää miten hommat toimii. Mutta se oli ihan tosi siistiä, koska jos ei se 8 vuotta niitä hommia tehnyt ihminen olisi hakenut sitä, niin me olisin tullut valituksia, ne olisi opettanut minulle sen työn. Ja minä tiedän, että minä olisin oudannut sen ihan täysin. Niin tää on jotenkin hauska tää, että me on huomannut, että okei, etenkin tuolla Etelä-Karjalassa niin niitä töitä tehdään sillä, tai saadaan sillä, että siellä on lappuja ja papereita. Ja toisaalta niitä saadaan sillä, että se on jonkun tutun tuttu. Niin kuin, se on jotenkin ihan älytöntä. Että niin kuin, ei valita osaavinta eikä sitä, jolla on todistetusti osaamista, vaan ennemmin joku kaverin kaveri. Ja sitten taas täällä ikään kuin muualla Suomessa itsestäni tuntuu ja historia on osoittanut, että voi olla, että pääset töihin, mihin sulla ei niin kuin periaatteessa ole mitään pohjaa, jos sä pystyt osoittamaan, että sä oot motivoitunut, kiinnostunut ja ehkä hyvä tyyppi ja sä opit asioita. Niin tää on jänskä. Tää on jänskä oikeasti, että se menee noin, koska jos mä olisin tiennyt silloin, kun se opinto-ohjaaja sanoi, että ei susta Janne tuu kyllä, ei sun kannata edes yrittää. Jos mä olisin tiennyt, että kannattaapas, niin mä olisin ehkä ollut joku tämmönen asiantuntija, nörtti sitten jo niin kuin viimeisen, en halua edes miettiä kuinka kauan, mutta vuosia ja vuosikymmeniä. Että se joutuu vähän niin kuin kerimään loppumetreillä sitten niin kuin kohti sellaista työtä, missä oikeasti pääsee aivot käyttöön ja sosiaaliset taidot käyttöön ja tavallaan se kaikki potentiaali käyttöön. Potentiaali on vähän kirosana, mutta kuitenkin. Niin, tää on hauska nyt sitten loppumetreillä vanhemmiten suunnata kohti niitä juttuja, mitkä kiinnostaa, koska me on myös hyvin laajalla spektrillä huomannut, mikä minulta ei kiinnosta, mutta minkä minä osaan, ja missä minä olisin hyvä, ja mihin minä voisin asettua, mutta mihin minä en halua asettua, ellei ole pakko. Sitten me on välissä tehnyt, no vaikka se Prisman kodintekniikan osaston myyjän homma tai se Pakaste Karjalan piirakkatehtaan työntekijän homma. Niin me on tehnyt niitä siksi, koska on kiva olla töissä, että saa rahaa, että saa ruokaa, että on asunto ja niin edelleen. Niin
en ole silleen nirso. Mie en hae mitään tiettyä titteliä tai mitään tällaisia, vaan me haen mielenkiintoisia juttuja, missä on opeteltavaa ja vaihtelua ja mielenkiintoisia juttuja, koska minulle niinku selkeästi, mä oon huomannut tähän ikään mennessä, että selkeästi niinku mielekkäin asia ja suurimmat kiksit antava asia on se, että saa ongelmia, mitkä pitää ratkoa. Et mun supervoima on se, että jos mulle kerrotaan, että hetkinen, olisi tosi kiva, kun tuo tekisi näin, mutta mä ei tiedetä, miten tää saatais tekemään näin. Niin eipä mitään, minäpä keksin sen. Minun ei tarvitse edes tietää millä välineillä ja mitä kautta. Mutta jos minä tiedän sen loppu, että tänne pitäisi päästä, niin minä kyllä löydän sen. Ja se on jotenkin tosi siistiä. Sitten kun se onnistuu, se prosessi. Mut joo, mikäs tässä oli nyt pointtina taas tähänkään mennessä? Mensalaisuus. Niin mensalaisuus. Se ehkä ilmenee tuossa, että minä turhaudun tosi helposti sellaisiin asioihin, mitkä ei haasta minun aivoja. Ja minulta haastaa myös hyvin yksinkertaiset asiat. Minun elämäni yksi helvetti on se, että minä mietin myös tosi liian monimutkaisesti asioita. Että voi olla tosi ilmeinen juttu, tosi simppeli juttu, mutta minä päässäni koetan tavallaan tajuta sen liian hienosti. Sitä on vähän vaikea ehkä selittää, mutta tietenkin työ saatte kiinni. Ja se on tosi vaikea minulle. Sitten taas toisaalta on monta asiaa, mitä ei just en pysty erottamaan sitä. Ja anteeksi, että puhun mensalaisuudesta. En edes ole nyt mensassa. Minä en ole maksanut jäsenmaksua. Sanotaan, se mensalaisuus minun päässä on nyt vaan synonyymi sille, että minä läpäisin sen älykkyystestin sillä tuloksella, jolla pääsee mensaan ja jossa olen ollut. Kun sitä on tosi vaikea sieltä poimia ikään kuin minusta, sitä mensalaisuutta. Koska siellä on myös ADHD:ta, siellä on epävarmuutta, siellä on sellaista, tietysti minä käytin jossain vaiheessa hirveästi aikaa siihen, että minä opettelin soittaa vaikka rumpuja, joka sitten taas oli pois sosiaalisesta kanssakäymisestä, joka sitten taas varmasti näkyy minussa niin kuin persoonana. Et minä en esimerkiksi osaa kaverata ollenkaan. Minä en niin kuin osaa. Mun mielestä semmoinen, anteeksi änkytys, mutta siis minä koitan selittää sitä, että minä en saa baari-illoista mitään irti. En halua mennä mikään saunomaan kenellekään, enkä istumaan iltaa. Mulle niin kuin sosiaaliset tilanteet on jotenkin tosi kuumottavia ja ahdistavia silloin, kun ne tapahtuu siinä kontekstissa, että koitetaan luoda tai ylläpitää merkityksellistä ihmissuhdetta. Ja se on sitten taas oma juttunsa ja lähtee lapsuuden traumoista ja koulukiusaamisesta ja kaikesta muusta. Ja sitä on ehkä enempi jotenkin koittanut avata tuolla salamante.fi podcastissa. Ja ehkä joskus tässäkin sitten vielä, mutta ei musta mensalaisuus, eli juurikin se vaikka se suuri älykkyys välttämättä tee sosiaalisesti vajaata, vaan ehkä kaikki muu, mitä elämässä on tapahtunut, on tehnyt minusta sellaisen. Ja ehkä mensalaisuus ei tee minusta malttamatonta, niin kuin vaikka työelämässä, vaan ehkä se tarve todistaa itselle, että kyllä minä pystyn, kyllä minä kykenen. Minä en tiedä, miten se minun uskomaton huippuälykkyys niin oikeasti ilmenee. Minä opin uusia asioita nopeasti, mutta en tiedä, onko se mikään poikkeava ilmiö. Kun minä en hengaile sosiaalisissa ympyröissä. Minä en tiedä, minä soitan rumpuja silleen tosi hyvin, että minä voi kuunnella. Joskus minä menin tuuraamaan yhtä rumpalia ja seuraavana päivänä oli keikka, 3 settiä, 36 biisiä, mitä minä en ollut kuullut aikaisemmin. Ja minä istuin vaan ja kuuntelin ne 36 biisiä ja sitten minä osasin ne seuraavana päivänä. Mutta kun sekään ei ole välttämättä sitä uskomatonta älykkyyttä. Se voi olla vaan sitä, että minä olen soittanut niin helvetisti rumpuja ja niin monenlaista musiikkia, että minä ymmärrän sieltä ne lainalaisuudet.
siitä on vaikea lähteä puhumaan. Me voisi tietysti koittaa väkisin vääntää siitä jotakin sellaista niin kuin lukujen kautta, vaikka että joo, minulla on yli 130 älykkyysosamäärä ja normi-ihmisellä se on noin 100 ja sitten taas suurin osa porukkaa on siinä 100 molemmin puolin ja te tiedätte sen kuvaajan. Olipa hienosti piirretty, Janne. Ja sitten siellä toisessa päässä on nämä, en muista mikä se termi on, mutta jos on tosi, tai niitä on eri tasoja tavallaan sille, että jos on tosi alhainen älykkyysosamäärä. Ja jossain vaiheessa sitten se älykkyysosamäärä on niin alhainen, että ei pysty esimerkiksi toteuttaa tai seuraamaan ohjeita, eikä niin kuin toistamaan jotain, mikä on kerran näytetty ja niin edelleen. Mä oon tosi huono edes puhumaan niistä, kun en mä ole silleen perehtynyt. Ja sitten taas sehän olisi ihan hullun loukkaava, jos ne kävisi heittää, että joo, no siis, jos sillä keskivertoihmisellä on se 100, ja sitten tällaisella jollain on vaikka 70 älykkyysosamäärä, ja se on jo tosi alhainen. Ymmärtääkseni siinä vaiheessa on jo tosi vaikea seurata vaikka annettuja ohjeita tai toistaa jotain, minkä on nähnyt tai jotain. Voin olla väärässäkin, mutta sitten taas tällaisen ihmisen ja sen normaalin eli 100-sen ihmisen välillä on 30 pistettä eroa. Ja sitten taas ikään kuin tavallisen normaalin ihmisen ja minun välillä on yli 30 pistettä eroa. Niin ehkä sekin näkyy jotenkin. Mutta minä en ehkä halua lähteä spekuloimaan sitä, että miten se minun mielestä näkyy. Koska se on niin vaikea maasto navigoida. Ja sitten tosiaan se mensalaisuus, taas käytin sitä termiä, vaikka tarkoitan sitä korkeaa älykkyysosamäärää, niin eihän se näy minulla niinku tavallaan, minä en ole rikas, minä en ole niinku sinänsä jotenkin, minulla ei ole omakotitaloa, minulla ei ole omaisuutta. Mulla on nyt vasta tämmönen ikään kuin normaali, niinku hyvin normaali työ. Minä en ole missään hienossa tekemässä mitään uskomattoman merkittävää. Mun talousongelmat taittuu näillä näkymin minun Excelin mukaan ensi vuoden syksyllä. Ei se tavallaan näy missään. Se on minun pään sisällä ehkä se, miten se ilmenee. Se ei vaan en tiedä. Sitten kun me olin siellä mensassa, niin joo, me olin mensan bändikerhossa. Me kävin pari kertaa Helsingissä treeneissä ja se oli kivaa, mutta siinäkin yhdistävä tekijä oli se musiikki. Ei se musiikki ollut sen älykkäämpää. Ei se Ukkometso ole sen fiksumpi biisi, vaikka sen soittaisi 6 mensalaista. Tai kävin jossain täällä Kouvolan maastossa paikallisen osaston jossain mikä se oli, joku tämmönen observatorio-tyyppinen juttu, että katseltiin kaukoputkella yötaivasta ja siellä sitten yötaivaaseen ja tällaiseen perehtynyt ihminen sitten kertoi, mitä mikäkin tähtikuvio on ja mikä tuo on ja missä näkyy mikäkin planeetta ja kaikkea. Ja se oli kivaa, mutta ei siihen sitä mensalaisuutta tarvittu yhtään mihinkään. Vaan se oli sellaista, että ihmiset kokoontui. Niin, en tiedä, mensalaisuudessa minulta ehkä sitten itseäni häiritsi eniten se, että no vähän sama kuin tässä ehkä joskus diagnosoitavassa ADHD:ssa, niin että mitä sitten vaikka mulla olisi ADHD? Mitä sitten vaikka me on mensalainen? Mitä sitten vaikka me on verkkoasiantuntija? Mitä sitten vaikka me on ollut Arskan turvamies? Niin kuin tavallaan tosi monet ottaa tällaisia asioita ja pistää sen tosi isoksi sellaiseksi prismaksi ja kilveksi ja kaikkea, minkä kautta ja minkä takaa niitä pitää katsoa. Vaikka fuck it, ihmisiähän tässä ollaan. Me kaikki piereskellään ja syödään ja nukutaan ja vuodetaan verta ja meitä itkettää ja naurattaa ja harmittaa ja vituttaa ja jotkut asiat on vaikeita ja jotkut asiat on helppoja. Ei musta ainakaan se, että me on tosi älykäs, tee mitenkään kummosta tyyppiä mun mielestä. Samalla tavalla kuin joku, jolla on vaikka alhaisempi se numero,
ei se minun silmissä niin kuin määritä sitä ihmistä. Tai joku, jolla on hienompi työtitteli, ei tee mun mielestä hänestä niin kuin parempaa ihmistä tai arvokkaampaa ihmistä. Samoin kuin jos joku on sitten vaan ravintolakokki tai vaan vartija tai vaan Pakaste-Karjalan työntekijä. Niin kuin, mitä? Ne on ainakin ollut just niitä kaikkia. Ja sitten ne on kuitenkin se sama ihminen. Ja ihmisenä minä sitten taas kehityn koko aika tässä elämän kuluessa. Joskus parempaan suuntaan, joskus huonompaan suuntaan. Joidenkin asioiden osalta parempaa, joidenkin asioiden osalta huonompaa ja niin edelleen. Ei niinku... Ne on tosi huonoja sellaisia markkereita tavallaan, mihin niinku hitsata itsensä kiinni. Et kun oli vaikka huippuälykkäiden porukassa, niin sit minulta harmitti siinä se, että siellä on sit ihmisiä, jotka tietää olevansa huippuälykkäitä. Ja se on hyvin äkkiä aivan helvetin raskasta porukkaa. Samoin kuin turva-alalla on jääkaappipakastimia, jotka tietää olevansa jotain erikoistilanteiden erikoismiehiä ja uskomattomia kuperkeikkamiehiä, niin se on sitten tosi raskasta, kun ruvetaan identifioitumaan sen kautta ja puhumaan sen kautta ja kommunikoimaan sen kautta ja ikään kuin olemaan sen kautta, arvostelemaan ja arvottamaan sen kautta. Miksei vaan voisi olla hupsu kuperkeikka setämies, joka tekee erikoismiesten juttuja ja sitten kuitenkin menee vaikka kotia ja näppäilee tietokonetta tai en tiedä, kaikkea tällaista. Ihmisyys on kyllä hassu pelikenttä. Oli sitten mensassa tai ei, tai huippuälykäs tai ei, tai ravintolakokki tai ei, tai arskan turvamies tai ei, tai ihan sama. Musta tää on niin uskomattoman moninainen tää niinku, elämä koettavaksi, että en tiedä, ehkä minä vaan koen sellaista paloa kokea sen mahdollisimman monelta kannalta, myös vaikka työelämän osalta tai harrastelun osalta tai minkä tahansa. Mehän on ollut vaikka mikä podcastaaja, vlogaaja, koiranomistaja, rumpali, ukuleleisti, niin kuin kaiken näköistä videoeditoija, photoshoppaa ja kaikkea. Minä tykkään kikkailla ja testailla ja näppäillä kaiken näköistä sillä ajalla, mikä minulla tässä nyt niin kuin on käytettävissä. Ja ne on tosi huono. Varmaan sieltä lapsuuskokemuksistaan kaikilla meillä kaikki kumpuaa, mutta niin kuin varmaan sieltä lapsuudesta asti on kummunut se, että minä en oikein osaa ottaa itseäni silleen niin kuin vakavasti niin kuin minkään osalta. Minä en osaa niin kuin ajatella silleen, että no nyt minä olen tärkeä kiireinen verkkoasiantuntija Keinänen. Se on herra verkkoasiantuntija sinulle. Tai se on herra mensa tason älykkö sinulle. Miss me with that bullshit. Miksi minä haluaisin olla semmonen ihmismurkku? Tai luulla, että se on yhtään mitään. Tämä on niin väliaikaista. Tämä on niin uskomattoman moninaista. Tämä on niin kauhean laaja-alaista tämä elämä. Ja kauhean vaikea nostaa itteensä millekään jalustalle, kun on ison osan elämästään ollut olematta jalustalla. Ja niin kuin fun fact, mitä ei varmaan kukaan minun tuttukaan tiedä. Tai no, mun pestis tietää, mun pae tietää ja ehkä mun jotkut sisarukset saattaa tietää ja näin, mutta 1,5 vuotta sitten tähän aikaan mä olin kuitenkin niin kuin aikuissosiaalityön asiakas. Ja sitten taas mä oon ollut itsetuhoisissa ajatuksissa rypevä sen takia, että kun mistään ei tule mitään, minusta ei ole mihinkään. Minä en pysty työllistymään, minä kuolen nälkään ja janoon ja olen pilannut oman elämäni ja lapseni elämän ja kaiken tällaisen. Ja tässä sitä nyt kuitenkin ollaan. Puhumassa just sinulle, Susukissa, matkalla Keravalle, herkistelemään Baen kanssa, koira takakontissa. Mun lapsella on kaikki hyvin, hän on toisella vanhemmallaan taas viikon. Niin kuin kaikki on hyvin. Et siitä huolimatta
Tai siitä johtuen, että me on ollut Pakaste Karjalan piirakkatehtaan työntekijä ja että me on ollut siellä epätoivon alhossa ja että me on nyt tässä. Ja tää on hassu systeemi. Ja sitten taas kun luopuu siitä, kyllä minä nyt innostuin selittää teille kaikkea. Toivottavasti tässä joku osa on sellainen, että siitä saa selvän, jos haluaa kuunnella, mutta niin sitten taas kun ei niin kuin identifioidu vaikka työnimikkeen tai tulotason tai omaisuuden tai jonkun tällaisen kautta, niin sitten valtava taakka putoaa harteilta ja tulee ikään kuin vapaus olla se mitä on ja kokea se mitä on mahdollista itsellä kokea. Ja siinä saa hirveästi sellaista löysää itselle. Sellainen niin kuin vapautta ihan vaan olla ja elää. Koska sitähän me nyt vaan loppujen lopuksi tehdään täällä. Me vaan ollaan ja eletään. Me koetaan se meidän elämä sellaisena, kun se meille aukeaa ja ei meillä ole oikein muuta vaihtoehtoa. Ja niin, se on aika vinkkeitä. Minäkin tiedän monta ihmistä, jotkut tosi läheisiäkin, jotka on jo poistunut täältä niin kuin 20 vuotta nuorempina kuin minä. Tai vielä nuorempina ja osa vanhempina ja osa kaikkea, mutta tässähän tätä nyt vaan elellään ja koetaan. Kannattaisiko sitä elellä ja kokea ja luottaa siihen, että se elämä kantaa tasan sinne asti, kun se ei kanna. Ja sitten taas siinä vaiheessa se on hyvin vahvasti jonkun muun ongelma. Ei tarvii itse ressata enää yhtään mitään. Niin. Tässä ei varmaan ollut nyt taas sitä punaista lankaa. Mensalaisuus, kiva kerho ihmisille, joita yhdistää yksi asia. Työelämä, been there, done that, olen siinä kiinni edelleen. Jollain hullun tuurilla päässyt tekemään asioita ja se hullun tuuri ei ole tuuria, vaan se on sitä, että on hakenut tekemään asioita. Ja sitten kun tarpeeksi hakee tekemään asioita, niin pääsee tekemään asioita. Olen hakenut myös viemärisukittajaksi, eivät koskaan palanneet. Silloin kun menin USA:n suurlähetystölle tekemään diplomaattisen turvallisuuden tehtäviä, hain samaan aikaan seksivälinekauppaan. Pääsin sinne haastatteluun, mutta sitten pääsin myös tähän turva-alan hommaan. Ja minun elämä olisi hyvin erilaista varmaan ehkä, jos olisin mennyt sinne seksivälinekauppaan töihin. Kaikkea sitä sattuu ja tapahtuu, kun tekee ja on ikään kuin avoimena maailmalle. Se on välillä tosi vaikeaa. Me on ollut todella mustissa synkissä vesissä joskus. Ja siitä taas siellä salamante.fi podcastissa, sieltä jakso 13 vaikka ehkä avaa se itsemurhaajan käsikirja sitten taas niin kuin sitä toista päätä. Että niin kuin jänskää. Se olisi tavallaan voisi olla helpompaa, että olisi vaan niin kuin mennyt ekaan ammattiin, olisi siinä ravintolakokkityössä, olisi vaan tekisi sitä, tykittäisi. Nyt olisi ehkä jo keittiömestarina jossain ja elelisi sitä elämää ja olisi sitten ostanut kämpän ja olisi sitä ja tätä ja tuota, mutta ei se mulla ole mennyt silleen ja se on hyvä niin. Ja tää on mahtavaa oikeasti nytten, että asiat on kuitenkin lutviutunut näin. Se on jännä. Erittäin jännä katsoa sitten välillä taaksepäin ja miettiä, että ei vitsiläinen. Jos nyt en tekisi just tätä, jos ei olisi silloin käynyt just sitä tosi ilkeätä, tosi lannistavaa, tosi perseestä olevaa asiaa. Tämä on semmonen hassu kumuloituva pallero kaikkea. Sitä ei yhtään tiedä, mitä vaikka huomenna tapahtuu. Sitä ei yhtään tiedä, mitä tapahtuu vaikka tämän takia, että minä nyt kerron sinulle tämän. Tai siksi, että jotain erikoista. Mut hei, minä jatkan tykittämistä. Ajelen tästä Keravalle ja sitten minä herkistelen Baen kanssa ja tehkää mitä työ teette, mutta älkää lannistuko. Sitä ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu huomenna tai ensi viikolla tai sitä ei tiedä, miten siellä katsot just tuota hetkeä vuoden päästä. Se voi olla, että hirveällä kaiholla, että kyllä silloin oli asiat niin hyvin, olispa osannut arvostaa sitä silloin. Tai sitten sellainen, että kyllä siitäkin selvisi.
Ja silleen se aaltoliike vaan jatkuu. Nyt minä koitan muistaa, kumpi näistä napeista pysäytti tämän nauhoituksen. Ja kun koitan muistella, niin enpä välttis muuten muistakaan. Katsotaan. Onko se tämä?